pilaako se koko Kainuun nyt sitten ja pilaako se Pohjois-Savon ja iltapäivä ihmiset. Viis. Alta solt. Koffi on muuten jäässä, saatana. Mitä vittu mä oon ihmettä nää kaljan ero? Alkoukki ei jäätynyt parissa tunnin, mut koffi jäähtyy. Joo, ei tässä mitään. Pöyhiä lähti testi ajoon tossa pari tuntia sitten. Vissiin vai tunti, koska tästä on jo. Ainakin tuntia. Ilmeisesti pelaa. Mä nyt tota kansanääntäkin tässä... Vanha pöyhiä varhassa varra parempi! Tässä on kyse juuri... Ilmaa kun morsia ei vittu ollut tuossa saltarilla äsken sata kertaa kastautumassa ja uimassa. Ai. Yhden järven pilaaminen... Otetaan koffi! Onko jäässä? Se on siinä rajoilla. Lupaa tehdä, niin sekin on liikaa. Pikku lauantaa vittu, känni siellä keskellä päivää vittu. Menes nyt vittuuna lampiasi, kun ne pistää meitä siihen. Jotakin haittaa. Saatana. Mites teillä on mennyt pikku lauantaa päivä? Töissä tietysti. Terveys kaikille työläisille. Kellä on töitä? Nyt on selvää, että... Hoho, vittas mun ihan pöydästä. Sokerit on jö. Ja on kaljapoliisilla mennyt tässä. Niin, on kompaten. Ensinhän tulee harmaa hakemaan. Ai, harmaa tulee. Jäskö? Kokeillaanko tämä jäässä? Saasko selkeän laukisen? Vittu. Tätä mä oon ihmisen, kun vanhuus on tullut. Niin ennen oli tissit jossain. Saatana. Tossa. Nyt ne on valahtanut melkein Kainuun. Taittaaksi. Ei mua haittanut. Katsotaan. Ei vittu. Kiva yhä kerrota. Koffi on muutenkin vittuman tietysti muuten avaa. Eihän tässä ole saatana. Eihän saa vittu millään. Oottava tällään työkalu. Ainakin niin, että on viskas sakset. On muuten vittu viskas. Avataan. Nyt valvonta, eli tämä lupapuoli ja lupa perustuu toiminnanharjoittajan... Vittu, on ihan kiva. Nyt voi sanoa, että nauttii kesäkelistä, saatana. Tällaista viikkoa. Vittu, toi on kiva. Ei ole jäässä. Ai. Että Kainuun ely-keskus ei ole toiminut lainmukaisesti valvontatehtävässä. Nyt on 5/5, niin sun mennä ainakin kylmää. Se on siinä rajoitettu jäässä. Ei ollut ikinä jätty. Tuntuu siltä, että on niin vitun. Kimmosa tölkki, että ei ollut jäässä. Joo, tällaista. Pöhnään tässä on vittu, kun eilenkin tuu muuta. Retkeily on yksi niistä inhimillisen... Vittu silmät on, kun saatan hankoinen. Aina on tilaa vielä yhdelle vinkille ja kahdellekin, ja niitä välitetään keskiviikkona täällä Suomessa. Kesä on kauneimmillaan ja syksy... Pumpui! Ai. Tai vaikka vain suunnittelemaan, oikealla mielellä ja hyvin varustautuneena. Muista siis, Luonto Suomen retkeilyilta alkaa keskiviikkona... 5/5. Mutta... Radio Suomi. Otetaan tässä pian päivä pöyhänä ja huomenna taas autorattiin jotain. Vähän täällä saatana sanoa sen lääkärin, että lääkkeet on loppu. Keksis jotain parempaa lääkettä. Tulevien tapuloiden rakennusperinteitä kartoitetaan mittavasti. Suomesta kaiken kaikkiaan löytyy... Joo. Nyt tulee ihan paska video. Vitun väli, kaikkea on paskoa, ei tarvitse katsella. Kaduilla tuulee. Se on keski-ikäiset miehet, jotka pukeutuu lykraan. Mutta näihin tunnelmiin. Toivotaan nyt tuo vitun vanha pöyhiä toimia tämän kuukauden, että saadaan on helvetin paskattu pellot pois. Näihin kuviin jatketaan.